No niin, eli hyvää iltapäivää. Mun nimi on Ville Järvenpää ja mä tuun Mikkelin ammattikorkeakoulusta. Opiskelen liiketaloutta siellä ja kolmatta vuotta menossa ja olen siis ihan lähitulevaisuudessa tulevaisuuden osaaja, joka varmasti työllistyy johonkin läheltä liippaavalle alalle tässä näin. Ensinnäkin tässä kun äsken viimeisessä kommenttipuheenvuorossa tässä näin, niin oli se, että tarviiko lähteä hakemaan osaajia ulkomailta, niin kyllä mä toivon, että tämän hankkeen myötä niin se, että meillä on siihen aika horisonttiin, mitä me ollaan käsitelty, niin osaajia silloin täällä Suomessa ei tarvitse lähteä hakemaan ulkomailta niitä. Miten mä lähdin tähän lähestymään tähän, eli opiskelijanäkökulma tähän vähittäiskauppaan. Mä tein vähän empiiristä tutkimusta omasta lähipiiristä opiskelijoista, eli miten ne kokee ja miten mä itse koen tämän vähittäiskaupan alan houkuttelevuuden. Eli aika yleistä oli se, että suurin osa on myyjiä. Eli siis ihan perusmyyjän tehtävät on se semmoinen sisääntuloväylä opiskelijoille tähän vähittäiskauppaan. Ja tässä on ollut aika niin kuin laaja kirjo näiden opiskelijoiden työpaikkoja. Eli on niin kuin rautakauppaa, ruokakauppaa, kioskia, tavarataloa. Kaikkea yhdistää se, että ne on myyjän tehtäviä, mihin tullaan sisään. Ja nämä vähittäiskaupan toimijat on suuria kesätyön antajia. Eli se sisääntulo tapahtuu sekä kesätöiden kautta, että sitten sen kautta, että opiskelijat hakee toimeentuloa opiskeluaikana. Ja se, että miten tässä tämä menee eteenpäin, niin opiskelijat työllistyy helposti vähittäiskaupan alalle, koska se on muuttunut joustavammaksi ja on iltatöitä tarjolla paljon, viikonlopputöitä tarjolla paljon, mihinkä kuluttajien kulutus keskittyy tietenkin iltapäiviin, iltoihin ja viikonloppuihin. Ja opiskelijat on just se ryhmä, joka sitten sitä kysyntää paikkaa siinä kohtaa. Ja opiskelijalle riittää pienikin tuntimäärä, eli tässä saadaan sitten kehuja näistä työnantajista, eli joustavuudesta tulee kehuja ja tulee kehuja siitä, että pystyy itse vaikuttamaan niihin tunteihin. Eli opiskelijan asema ymmärretään, eli sen päätoiminen työ on opiskelu ja tämä työ on sitten niin kuin sivutoimeentulo. Ja sitten tapahtuu jotain semmoista radikaalia tässä vähittäiskaupassa. Eli opiskelijat on tyytyväisiä niihin töihin opiskeluaikana, mutta jossain kohtaa tulee se, että opiskelija ei pysty enää etenemään eteenpäin. Eli vähittäiskaupan niissä liikkeissä hierarkia on matala, eli siellä on paljon suorittavan tason työtehtäviä ja sitten on niitä myymäläpäälliköitä, näitä muita. On tässä kyselytutkimuksessa, mitä on tehnyt, niin tulee hyvin ilmi se, että moni ei usko niin kuin jatkomahdollisuuksiin vähittäiskaupan alalla juuri tämän takia, että ne työtehtävät, niihin tulee semmoinen tietynlainen katto vastaan. Eli kun me opiskellaan, meistä tulee korkeakoulutettuja ja me saadaan paljon laaja-alaista osaamista korkeakoulusta, niin koetaan tai opiskelijat kokee ylipäänsä, että se osaaminen menee jo niin kuin yli siitä työstä. Ja Mikkeli on semmoinen pieni kaupunki, missä ei ole juurikaan näiden yritysten pääkonttoreita. Eli kun moni yritys on ketjuliike, niin siellä on vain muutamia esimiestason tehtäviä. Ja nämä esimiestason tehtävät tulee tutuksi silloin, kun opiskelijat hakee esimerkiksi työharjoittelupaikkoja. Ne aukeaa, ne ovet opiskelijoille siinä kohtaa. Pääsee esimerkiksi esimiesharjoitteluun tai vastaavaan tämmöisiä asiantuntijatehtäviä harjoittelemaan. Muutenkin niin kaupallisella alalla, eli tässä on tunnen aika hyvin kaupatieteilijöitä ja liiketalouden opiskelijoita, eli niin kuin käytännössä koko tämä korkeakoulukirjo kaupallisella alalla, niin meille korostetaan sitä opiskeluissa, että me ollaan valmiita asiantuntijatehtäviin. Ja kun me nähdään, että vähittäiskaupan alalla niitä asiantuntijatehtäviä ei ole välttämättä niin paljon, niin meidän urasuunnitelmat alkaa sitten menemään kohti niitä työpaikkoja, niitä aloja, missä niitä asiantuntijatehtäviä on. Eli pitkälti rahoitusala ja sen semmoinen.
tietenkin sitten taas yritysten näkökulmasta, niin se on niin kuin aivan ymmärrettävää, että tämä taloustilanne koetaan myöskin vahvasti, eli yritykset pyrkii tiivistämään toimintoja, ja silloin siitä karsiutuu niitä sisääntuloammatteja, sisääntuloväyliä opiskelijoilta. Eli siis se, että ei ole niitä semmoisia matalan kynnyksen työpaikkoja välttämättä niin paljon auki. Sitten jos on niitä työpaikkoja auki, niin niitä on, haetaan myymäläpäällikköjä. Niitä on avoimesti haussa myymäläpäällikköjä, kaikkia tuommoisia esimiestehtäviä, mihin tarvitsisi olla 5 vuotta kokemusta vastaavanlaista hommista. Eli opiskelijoille tulee semmoinen eräänlainen seinä vastaan. Ja se seinä tulee vastaan tietenkin siitäkin realiteetista, että kun me valmistutaan koulusta ja me halutaan etsiä tulevaisuutta sen tutkinnon jälkeen, niin me yleensä tarkastellaan niitä avoinna olevia työpaikkoja. Kun me todetaan, että niitä ei ole mahdollisesti siellä, missä ollaan opiskeltu, niin tulee semmoinen mentaliteetti, että halutaan lähteä muualle. Ja se on ennen kaikkea harmi esimerkiksi Mikkelin kaltaisten paikkakuntien kannalta, koska sitten ne potentiaaliset osaajat katoaa sieltä paikkakunnalta. Ja olen kuullut monesti tätä, että pääkaupunkiseudulla on työpaikkoja, että täällä niitä varmasti onkin. Täällä on kaikkien yritysten pääkonttorit. Niissä on niitä asiantuntijatehtäviä nimenomaan, mihinkä meidän mainostetaan pääsevän joskus tutkinnon jälkeen. Ja se, että tämä on arvokas tietenkin vähittäiskauppa työllistäjänä, kun opiskelijoiden opinnot kestää 3-5 vuotta, riippuen siitä, että onko ammattikorkeassa vai yliopistossa, niin se kerkiää niin kuin luomaan jonkunnäköisen työsuhteen siinä aikana, että vähittäiskauppa on tärkeä työllistäjä ja opiskelijat arvostaa sitä. Mutta se tosiaan tulee se seinä jossain kohtaa vastaan. Eli se mitä mä oon kuullut, on just se, että halutaan päästä käyttämään omaa osaamista, halutaan päästä uusien haasteiden ääreen, haastaviin työtehtäviin, jossain missä tarvii jotain sitä, mitä on opiskellut koulussa pitkään aikaa. Opiskelijoilla on vaikka mitä osaamista, on markkinointiosaamista, taloushallintoosaamista, rahoitusosaamista, henkilöstöosaamista, niin näitä osaamisia, kun pääsis käyttämään jossain työtehtävissä, niin se olisi se, mitä opiskelija haluaa. Ja koulutuksen kehittäminen on tietenkin ollut tämän hankkeen yksi isoimmista päämääristä, ja se on mun mielestä älyttömän tärkeää, ja on itsekin ollut paljon tuolla meidän omassa ammattikorkeakoulussa niin erilaisissa koulutuksen kehittämisen näissä työryhmissä ja muissa hankkeissa mukana siellä päässä. Korkeakoulut tai ammattikorkeakoulut varsinkin on sitä varten olemassa, että työelämän tarpeet ja näiden tutkintojen tuoma osaaminen kohtaisi. Ja se on nimenomaan tärkeää, että saadaan niitä tutkintoja vastaamaan sitä, mitä oikeasti tarvitaan. Ja tästä, mikä on ollut tämän hankkeen, tämä raportti, niin tästä saadaan hyviä eväitä siihen, että miten sitä koulutusta kannattaa kehittää, eli mitkä ne osaamiset on. Jos halutaan siis tehdä näitä esimerkiksi liiketalouden tutkintoa, niin vastaamaan esimerkiksi kaupan alalle erityisesti. Toive on, että kaupan alan työnantajat olisi rohkeampia lähestyessään opiskelijoita. Opiskelijoissa on yhden näistä mun haastelemien mukaan niin paljon hiomattomia timantteja, joilla on paljon osaamista, ja ne on tulevaisuuden ammattilaisia. Ne tarvitsisi löytää sieltä omista paikoistaan. Ne ei välttämättä osaa lähestyä kaikkia yrityksiä, koska yritykset ei rekrytoi avoimesti, tai jos ne rekrytoi, niin ne rekrytoi jotain ihan muuta osaamista kuin mitä niillä opiskelijoilla on. Ja tarvitaan yhteistä kieltä työntekijöiden ja työnantajien välillä. Eli yhtäältä kun opiskelijat yrittää ymmärtää sitä, mitä työelämässä tarvitaan, niin yhtäältä työnantajien ja työelämän pitäisi oppia tajuamaan se, että miten ne opiskelijat viestii keskenään, mitkä on niiden toiveet ja haaveet. Ja yrittää löytää semmoinen kultainen keskitie sinne välissä, että kaikki opiskelijat työllistyisi. Ja on tietenkin suotavaa, että ne työllistyy myös kaupan alalle. Harjoittelupaikat on ensisijaisesti tärkeitä, eli siis se, että on semmoisia sisääntuloväyliä opiskelijoille. Ja työmarkkinoiden jäykkyys on yksi semmoinen asia, mikä tässä varmaan painaa paljon, että niitä harjoittelupaikkoja on vaikea tarjota, jos on tiukka taloustilanne. Mutta se varmaan tässä tulevaisuudessa myöskin helpottuu, tai ainakin toivon mukaan helpottuu. Opiskelijat janoo, että pääsee näyttämään sen osaamisensa. Eli niillä on sitä kunnianhimoa, niillä on sitä semmoista varastoitunutta osaamista, semmoista, mitä ei välttämättä päälle päin näe. Ja
tässä osaamistarven raportissa, niin on paljon pelottavia asioita tulevaisuuden kannalta, mitkä voi toteutua ja mitä ei vielä löydy näistä tutkinnoista ja näistä tutkintojen sisäisestä osaamisesta. Eli se osoittaa sen, että on pakko kehittää tutkintoja, jotta ne tulevaisuuden tarpeet tulee täytetyksi. Ja mitä mä tässä haluan vielä sanoa, niin tämä oli todella hieno paikka, tämä on todella hieno tilaisuus päästä tämmöiseen opetushallituksen hankkeeseen, tämmöinen pienen kylän mies. Ja nimenomaan tämä on sitä hommaa, mitä pitää tehdä, tämä on arvokasta työtä. Ja on arvokasta, että tässä on opiskelijat mukana myöskin, koska opiskelijat on se, jota tässä liikutellaan, ne pelinappulat, jotka tässä loppujen lopuksi kuitenkin liikkuu. Ja ne tulevaisuuden työntekijät, jotka myöskin liikkuu siellä työmarkkinoilla sitten, kun ne valmistuu. Minä kiitän tästä tilaisuudesta ja otan mielelläni vastaan kysymyksiä. No niin, tässä kuultiin realistinen kuvaus siitä, että mitä se opiskelijan arki on. Kysymyksiä Ville Järvenpäälle. Hei, kiitos Ville erinomaisesta puheenvuorosta. Olen Minna-Stina Miettinen, edustan HOK-Elantoa täällä ja sä kuvasit todella hienosti sitä, minkälaisella se näyttäytyy se työelämä varmasti sinne opiskelijapäin ja minkälaisena me nähdään se myöskin niin kuin meidän päästä. Ja ehkä kaikille osallistujille semmoinen yhteinen meillä haaste varmaan voisi olla se, että millä me nämä innokkaat ja motivoituneet saataisiin sitten kiinnostumaan kaupan alasta myös sen jälkeen, kun on ne kesätyöt tehty ja ne opintojen aikaiset työt tehty. Ja itse näen, että myymäläpäällikön tehtävät, S-market-päällikön tehtävät, Alepa-päällikön tehtävät on aivan oivallisia kaupan alan tehtäviä, joita meillä paljon tehdään, että miten saataisiin niinku kiinnostusta ja osaamista sitten niihin tehtäviin, että löytyisi näitä polkuja. Se on varmaan meidän yhteinen pohde. Sitten haluaisin samalla kiittää vielä ja tuolle Millalle toivottaa sit sellaisia hauiksia, joita hänellä onneksi tuossa kuvassa onkin, että oli mainiosti visualisoitu, mutta Ville tietää ehkä oikeasti livenäkin ja kaveriverkostonsa kautta, että kaupan alan työ on tosi raskasta, että tarvitaan sitä Tommin, Michelin habaa, mutta onneksi tämä oli tuolla Millallakin, että yllättävän paljon niin kuin fyysistä työtä se on ja sitä kautta sitten taas sen oman työhyvinvoinnin ylläpitäminen on merkittävässä roolissa myös jatkossa. Kiitos ansiokkaista puheenvuoroista tänään. Mä voisin tuohon vastata vielä just sen, että se ehkä isoin ongelma, mikä on niin kuin mun näkökulmasta niissä, että vaikka ne kaupan esimiestehtävät onkin arvokkaita näytön paikkoja, niin niitä on niin vähän, siis suhteellisesti siihen, että kaupassa on myyjiä paljon enemmän kuin niitä esimiestason tehtäviä. Eli just se, että niihin päätyy yksittäisiä ihmisiä, päätyy niihin paikkoihin, mutta niin kuin laaja-alaisesti ja niin kuin sillä, että sillä olisi merkitystä, niin se on aika vähän mun mielestä. Et just se, moni kokee just sen siirtymän vaikeaksi siinä, että vaikka on myyjän tehtävissä, niin on tosi vaikea päästä sitä eteenpäin kaupalalla.